Hei vaan kaikki! Mikko tässä, ja meikäläinen on vähän ammuskelufiiliksellä, joten palataan Underhellin pariin, koska ei olla vähän aikaa tätä pelattu. Tietenkin jos mä olisin halunnut mennä ammuskelemaan porukkaa, niin mä olisin vaan voinut mennä pelaamaan Far Cry 4, niin kuin silloin GTA 5 videossa sanoin, mutta tämä Underhellin kuvaaminen on kyllä paljon helpompaa. Se on vaan niin kuin mene peliin, painaa F8 ja done. Kun taas sitten, jos mä kuvaan konsolia, niin mun pitää dillata sen kanssa, että Roxio päättää, että se ei crashaa mun konetta, kone päättää, että se ei crashaa muuten vaan, ja että kaikki nämä tämmöiset puhut hienot kommervenkit. Toi Roxio on tehnyt mun niinku konsolin kuvaamisen paljon helpommaksi kuin mitä se oli koskaan ennen, mutta siinä on silti tämmöisiä pieniä häslinkejä ihan vaan siksi, koska tää mun kone on tällä hetkellä niin epävakaassa kunnossa. Mun pitäis päivittää toi vähän ajan päästä uusilla osilla, ja sitten varmaan asentaa koko Windowsi uusiksi. Mutta viimeisessä jo päättyikin siihen, että me käytiin läpi aika pitkiä keskusteluja näiden meidän tiimikavereiden kanssa. I should explore this floor for survivors and supplies. Jep. Katsotaan, noin. Sitten lähdetään eteenpäin. Joo, nää me käytiin pelastaa sir, viimeksi. Here, take this. This is the key card to the medical bay. You might find something useful over there. I hope you do. Joo, kiitos. Tässä äänenäyttelyssä niin kuin huomaa, että siis suurin osa näistä tekijöistä ja äänenäyttelijöistä niin ei ole ollut semmosia, että ne puhuu englantia tai mitä tahansa englannin murretta tai sellaista niin kuin niiden äidinkielenä. Että ne on jotain ruotsalaisia, norjalaisia tai en mä tiedä, espanjalaisia, mitkä sitten niin kuin puhuu äänenäyttelee englanniksi, niin ne yrittää oikein kuulostaa siltä, että ne puhuu. Se huomaa tuossa niiden puheessa, että ne keskittyy ihan pirusti, koska jotkut niistä puhuu poikkeuksellisen hitaasti. Tuommoinen pieni kiva juttu, mikä huomasi silmää. Huomasi silmää, kuulu korvaa. Sori, mä oon herännyt tuossa just vähän aikaa sitten. Pitää mennä iltavuoroon GameStopiin taas. Tullut ekstra vuoroja nyt, koska yksi meidän työntekijöistä siellä levis yllättäen ihan kokonaan, tuli pahasti kipeäksi. Niin meikäläinen on sitten saanut tehdä vähän ekstra vuoro. Ei se mua haittaa, mielelläni autan kyllä, mutta kunhan se ei vaan tuu mun järjestyksen valvonta työn eteen. Okei, se antoi meille sen avainkortin, mä haluan nähdä kartan jossakin. Medical Bay. Oliko se tässä? Ei, toi oo kartta. Mistä täällä on kartta? Zombi! Sillä ei ollut käsiä. Menehän nyt sinne. Oi saakeli. Wow, sehän lens. Noin. Tuliks toi ääni just musta? Söpöä. Siellähän on wow! Hemmeti, nää on... nää on heikolla päällä tänään. Okei. Okay. Medical Bay. Tuolla. Ja me ollaan täällä. Eli hetkinen. Tässä on toi tiski. Okei. Okay. Joo. Eli me lähdetään tonne päin. Kahvilan läpi. Selvä. Mut mites teille menee muuten? Mulla on mennyt ihan hyvin. Että tosiaan kun näitä töitä nyt ei ollut, niin mä oon vähän aikaa ollut ihan hiljakseen täällä kanavalla, mutta kaikki on muuten ihan fine. Nyt kun on aikaa, heräsin tarpeeksi ajoissa, niin mietin, että nyt vähän kuvata teille lisää, ja kato, voisi opetella ampumaakin. Se putos siitä. Noin, ja noin. Oi saakeli! Ei! Perhana! Pitää hiilata! Lataa, lataa, lataa. Jää! Yeah. Kypärä tänne. Mä just ammuin tosta kypärästä läpi, niinku luodin, minkä ihmeen takia mä haluaisin ottaa sen käyttöön. Okei, katsotaas. First aid spray. Suklaata, syö vähän se. Hey Jake, could you come back here a second? I've got something to ask you. Alright, it's not really that urgent, so yeah, just take your time. Alright, I'll see you soon. No, käydäs vaan, koska jos se on yhtään se, mitä mä luulen. Niin se on erittäin hyvä asia, että me käydään puhumassa tolle. Sori, tää alku meni vähän sekalaisesti, mulla oli paljon asioita mielessä ja mä sitten niinku
Rupesin vaan rämpläämään. Päästään kohta, jatkuu tää homma. Tällä hetkellä tää tarina on tämmöisessä niinku hitaassa menossa, että meillä on nytte, meillä on jätkät on niinku, meillä on safe huone, me on jätkät kasassa, ja me aletaan vaan funtsimaan, että miten me tarkalleen tehdään. Jep. No niin, Ben, mitäs? Hey! Thanks for stopping by. Alright, here's where I'm at. Apparently, I managed to access the security network from this computer, which is great, but I don't know what the problem is exactly, but I'm having trouble navigating on the network. Okay, see, I have a few programs in my CD case that could help me navigate better, if you know what I mean. The problem is, my CD case is in my footlocker next to my bed in the dormitories of this floor. So, if you could go get it for me, that would be a huge help. Because I really want to smash this piece of shit open right now, you know. I feel like it's making fun of me, you know. Every time I'm trying to access something, it resets its connection. God, I hate that. Anyway, if you could do this for me, I can give you my shoulder flashlight, all right? It's way better than the one you're using. I'm pretty sure it uses less batteries as well. Totta helvetissä! Brilliant! All right, so my footlocker is next to my bed, all right? It's on the second level. It's the only one that's red, okay? And you'll find some computer stuff under my bed, if that's any help for you as well. Okay, here's the key to the footlocker. I hope there's not too much trouble. Okay. Jep, tää on niinku ehkä paras mahdollinen sidequesti, mitä tässä koko pelissä on. No, mitäs nyt? Look, I know that Terry did his best here, but he only had a first aid kit. I heard there's a medical bay on this floor. You could go there and find some painkillers, I'd appreciate it. I'd appreciate it so much, in fact, that if you do it, I'll give you my shotgun. Yeah, that's right. I call her Lucy, and she can fix all your problems. So just bring me the pills, and the gun is yours. Ei vittu, sehän on kuin joulu. Just head over to the medical bay and look around the cabinets. Okei. Elikkä, hörppy. Näin. Painkillereitä ja sitten käydään hakemassa noi Benin CD:t ja me saadaan olkalamppu ja uusi haulikko. Juman kautta jätket. Nyt ollaan vahvoilla. Nyt menee hyvin. Menee tosi hyvin. Elikkä käydään ensin siellä medical base, minne oltiin menossa ja sen jälkeen mennään tuonne dormeihin. Ah. No niin. Zombeja. Zombeja odottaa ulkona apulantaa Heinolasta. Okei, elikkä oikealle vaan. Man, there's a lot of dead bodies in here. Okei, painkillers, painkillers. Tää näyttää. Hei, kato! Pelikortti. Jop. Noin. Pitää viedä näitä niille, sille yhdelle jäpälle. Mitäs te pojat teette siellä? Terve! Ruumishuone. Kuulen niitä jätkiä. Zombeja. Kun ei tiedä mistä ne milloinkin tulee. Terve! Siinähän olikin heti yksi. Onneksi tää pelin haulikko, niinku aikaisemmin on jo selittänyt, on paras haulikko mitä ikinä on ollut. Niinku god damn. Toivottavasti me ei löydetä muuten selviytyjä nyt tällä kun me etetään näitä kahta muuta asiaa, koska sitten me joudun huolehtimaan niistäkin sen koko reissun ajan. And I don't want that. Ei vittu, ei kai täällä oo ketään hyvä. Näytti tommoselta, että joku menis tänne piiloon. Terve. Se tulee sieltä ihan täysiä. Menehän siitä. Mä kyllä muistan, että mä puhuin silloin niinku alussa, että kuinka se suurin osa tästä kauhusta tässä pelissä tulee näistä vihollisista itsestä. Joo, no se piti paikkansa nimenomaan sen ensimmäisen läpipelun ajan, koska kuten pelin on kerran mennyt läpi, niin se niinku oot oppinut siihen, miten tää peli toimii. Silloin tällöinhän ne voisit säikäyttää ja kyllä tää niinku tunnelma tässä edelleen on ihan omanlaisensa, mutta ensimmäisellä pelikerralla niin tää oli tosi nanna, ihan oikeesti.
jatkuvasti ahisti. Ihan koko ajan oli semmonen jäätävä ahistus päällä. Ainoa milloin ahistanut oli se, kun sä olit niiden kavereittis kanssa. Mitäs tässä lukee? Mike Taggart, I'm starting to get worried. I haven't heard from the board in days now. No one has had news from the upper levels and we're completely cut off. The chief of security asked us to continue running operations as usual and ignore the lack of communication. I think he might be hiding something. I reported my findings on the latest autopsies. The look on his face told me more than his words. He has seen this before. Mä kuulin äsken jonkun huudon. Get out of here. Okei, niitä painkillereitä. Okei, se on lukossa, tai tukittu. Hetkinen. Okei, siellä on selviytyjä. Ah, moi. No niin. Do you have like a safe place where you can take me, man? I'm starving. I haven't eaten since this morning. Been looking around for food and no luck. Mä oon löytänyt ties mitä banaaneja ja appelsiineja pitkin tätä paikkaa. Miten sä et oo voinut löytää mitään? Pöytä pois tieltä. Come on. Hei. Get out of here. Noniin. Selvä. No, let's go. Kai mä sitten vahin sua. Okei. Okay, get ready. Häh? Mitä? Joku hakkas tätä ovea just. Oi pojat. Hei! Älä juokse eteen, hölmö! Nyt seuraa mua. Just tän takia mä en ois halunnut löytää tota jätkää vielä. This shit of... Niin, mitä? Tätä on nyt, tässäkin on sipsejä. Älä koske siihen! Hei! Kuole! Minne se selviytyjä meni? Hei! Tule tänne! Minne sä meet? Oi jumalauta. No niin, ala tulla, mun pitää viettää jätkä pois, tää kuolee muuten. Okei, missä mä oon? Mä oon tuolla, elikkä... Asemalle päin. Joo. Pieksääkö joku sitä? Pieksää? No ei pieksää enää. Kuuluva tommonen plöts. Viru vietä on niin iso paikka. Jävä, missä sä oot? Ei, saatana, hei! No, ammu se lasi! Mitä sä teet? Jätä se rauhaa. Sinä häivy, sinä me pois. Pysy mun perässä, tämä tapan sut ite. Ei, nyt ala tulla. Oikeesti. Pitää vihellellä kuillekin koiralle, saatana. No niin tänne. Joo, hyvä. Ah, ihmiset! Paskin asia maailmassa on ihmiset. Ja se on ongelma. No niin, ovi auki. Meillä on jäbä täällä. Joo, se olen minä. Avaa ovi vaan. There we go. So was there like a nice place to wait for the real rescue team. Thanks for bringing me, pal. Well done, Jake. Voi pojat. Okei, mä muistan sen verran, että mulla oli, kun mä ekaa kertaa pelasin, niin mulla oli kans... Hyvin menee, seivataas tuo.
Kun mä ekaa kertaa pelasin tän läpi, niin mulla oli jossain vaiheessa sellainen probleema, että yksi survivori, kuka tänne tuli mun mukana, niin se ei lakannut seuraamasta mua. Tää peli niinku ei aktivoinut sitä, että okei, sä pelastit sen. Mun piti lukita se tänne, että se ei enää tullut mun perään. Se oli aika hilarious, mutta hopefully never happens again. Okei, voi leipä. Eiks mä saa sitä? No, ootas nyt. Vaikka tosta ja noin. Asiaa, hei. Sulla panoksia mulle täällä? Ei nähtävästi. Joo, all geared up, let's go! Pitää löytää ne pilsit sille Brianille ja sitten pitää löytää vielä sen levy. Älä oo noin masentava, hei. Kyllä me kaikki päästään varmasti elossa pois täältä. Ihan joka ikinen. Okei, ne sit takaisin vaan. Medical bay, medical bay. Sinne päästään ylhäältä silleen kivasti. Se on se olkalampu nimittäin just sen takia, koska meidän ei tarvi silloin, kun nykyään jos mä haluan tätä taskulampua, niin mulla pitää olla pistooli kädessä. Niin kun meillä on se olkalampu, niin meillä voi olla vaikka haulikko. And that's good. Hei! Mene maahan! Mene maahan! Noin. Medical bay. Okei. Okay. Need medicine. Okei, okay, täällä mä oon käynyt. Tos mä oon käynyt. Pills, pills, pills. Mikä siellä? First aid spray. Siinä! No niin, hyvä. Ja sitten mennään dormeihin hakemaan se Benin levy. Ja sitten me ollaan unstoppable. No, hyppää! Ai kun niin joo, stamina ei ollut. Välillä unohtuu toi stamina-systeemi tässä. Sip sip! En saa niitä. Vähän näitä glowstickejä ei olla hirveesti käytetty, niin kato, voi vähän puotella niitä. Jonkun aamupala on siinä. Omena. Kato nyt, se jätkä sanoi, että se on etsinyt aamusta asti ruokaa, ja se ei ole näitä kaikkea löytänyt. Mä vaan löydän appelsiineja ja kaiken maailman banaaneja täällä koko ajan. Okei, tuolla on pelikortti. Ja electric crab tuolla. Tossa on Benin. Tossa noin. CD case. No, se oli siinä. Okei, se löytyi nopeasti. Varmistetaan, ettei olla missattu mitään. Mitäs täällä on? Okei, ammuksia, appelsiini. Joku pädi. Hei, Brian Johnson! Joo. After a week I'm starting to get the hang of this place. It's pretty simple really. Just follow orders and try not to mess around with the inmates too much. It's not unlike the Rangers. Just find a couple of guys to get a good feeling about and stick with them. Do a few favors here and there, make a name for yourself as the cool guy and it'll be fine. I think Jess and Alex will be okay out there. I hope he won't try to find me like he always does. Taisi löytää, niin. Vai mitä? Ai joo. Okei, täällä on tää toinen makuuhuone. Täällä on pakko olla. Okei, hyvä näitä ei saa auki. Olin varma, että täällä olisi pelikortti, mutta ei oo. Tyhjä. Ja pimeätä ja pelottava. Let's get out of here. Tää on ihan yksi sokkelo. No niin, tuolla. Kato nyt, tässäkin on banaani. Siepä on hölmö. Se on varmaan justiinsa yrittänyt etsiä jos kaikista sähkötarvikevarastoista sun muualta sitä ruokaa. Eikä se oo vaan niinku yrittänyt etsiä vaan jostakin, en mä tiedä, kahvilasta tai jotain. Hei äijät. No niin. Eiköhän. Oh hiljaa. Okei. Okay.
Tässä näin. Aha, thanks a lot, man. Here, Lucy's yours. She can't cook, but she'll sure as hell clean up for you. Oh, I like a woman who can clean. Oh yeah, Spas 12. Damn. Terve. No niin, Ben, täällä näin. Oh, you found it. Brilliant. Thank you so much. This will be so much help me. All right, I'll start installing these right away. Saanko mä sen lampun? Take my flashlight. Yeah, it should take less batteries than the one you're using. Oh, yes, hyvä. Thanks again. Meidän elämästä tuli just paljon helpompaa. No niin, I should explore this for survivors and supplies. Okei, elikkä meidän pitää löytää ainakin kai yksi survivori vielä. Luulisin.